Hoitojonot hän eivät ole syntyneet tämän hyvinvointialueuudistuksen myötä. Mun ja Petterin kotikaupungissa, jossa kokoomus on johdossa, meillä on ollut vuosia erittäin pitkät jonot terveyskeskuksiin, siis kuukausien mittaisia jonoja terveyskeskuksiin. Se on johtanut nimenomaan siitä, että kunnilla ei ole ollut resursseja riittävästi hoitaa näitä oleellisia perusterveydenhuollon palveluita. Mm. Ja nyt kun kaikki palvelut ja kaikki raha on yhdessä organisaatiossa, niin on myöskin mahdollista tehdä sitä painopisteen siirtoa sinne.